Ei sekään! No niin kaverit, ja nyt alkaa meidän Minecraft ensimmäinen tallennus. Kuulitko Steve? Video on hiljaa. Nyt voidaan aloittaa tätä puun hakkuuta tästä näin. Aloitetaan tästä. Tästä tulee meidän paras Minecraft-tallennus. Kautta aikojen. Juu. Puuta. Tänne. Puuta. Muuta. Marjoja. Marjaa. No niin. Otetaan vaikka 21 puuta. Vai 20 puuta riittää. Oikein vallan mainiosti. 21 puuta riittää. Eikö 20? Vielä täytyy hakea. Mutta mistä marjoja poidaan? Ai! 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 Siellä on ihminen sisällä. No niin, jatketaan sitten tätä puunhakkuuta tässä näin. Puuta. Ja sitten se on siinä. Otetaan vielä yksi, se 2-1 paikka. Minkäs me tehtäis talo? Hiiltä! Hyvä merkki. Tämä näyttää oikein hyvältä asuinpaikalta vaikka tämä näyttää aika jyrkältä. Tehdään vaikka semmoinen luola, kalliotalo. Alas. Vitsi, tätä mun reittiä täytyy siihen muokata. Moi saatu. Jos mä teen näin. Noin. Tehdään tästä vaan alas. Alas näin. Joo, jos ette ole vielä tilannut tätä kanavaa, niin kannattaa tilata. No niin, nyt ollaan täällä. Mikä? Ah, no niin, sitten vaan. Ai! No niin, sitten tähän tehdään meidän uusi koti. Kuinkas monta tulee? Nyt tuli paljon. Sitten vielä hakku. Tähän tulee. Työpöytä tuohon. Sitten vielä. En mä nyt vielä tota tee. Hakku. Hakkunen. Kirves ja miekka. Joo. Sitten. Aha! Tota ei toi ole kyllä tarkoitus. Jatketaan sit vielä tästä muutama kivi. Ja kertokaa siellä kommenteissa, että teinkö mä lisää Minecraft-videota, niin kirjoittakaa, ehdottakaa ihmeessä kommenteissa. Niin, että teinkö mä lisää tätä Minecraftia vai ei. Se on ihan teidän päätettävissä. Juu. Nyt tätä kiveä kyllä kertyy. Noo. Tästä tulee kyllä niin hyvää. Noin. Great job.
Noin. Nyt tulee kyllä niin, nyt on, ai että. Tästä vielä otetaan muutama kivi ja voidaan ottaa vielä muutama hiili. Hiilen hiili. No, tämä talon muodostumis jatkuu sitten seuraavassa jaksossa. Moro!